Kaikille. Tervetuloa mun kanavalle ja tervetuloa taas uudelle videolle. Miten teillä on lähtenyt viikko käyntiin? Onko teillä ollut mukava viikon alku vai onko ollut huono viikon alku? Toivottavasti ei ole kellään ollut huono viikon alku. Meillä on ollut ihan mukava. Me Sofian kanssa ollaan eilen käyty perhekerhossa ja ollaan siellä kauheasti touhuttu. Ja sitten ollaankin kotona eilen leivottu sitruunamuffinsseja ja tehtiin iltapalaksi vielä mulle ja Samille pizzaa. Ja tosi kiva päivä eilen oli. Ja tänään meillä on vähän semmoista niinku hommaa. Mulla on verikokkeet vähän ennen 12, mutta käy siellä. Ja sitten mulla on lääkäri 2 aikaan, niin vielä on aika pitkä päivä eessä Sofian kanssa sitten, että pitää käydä siellä keskustassa ja sitten mennä Oussiin ja semmoista. Ei varmaan yllätä ketään, jos sanon, että Sofia on ensimmäisellä päiväunilla tällä hetkellä. Se heräsi jo 6:30 ja just tää oli se aamu. Mä oon nyt parina aamuna herännyt tosi aikaisin 5:00 ja 6:00. Ja just tänä aamuna mä ajattelin, että no niin, nyt me voidaan vaikka nukkua 8:00, että ei haittaa, että se sitten olisi hyvä, kun lähetään, niin se olisi hyvä niin kuin aika. Mutta ei. Hän heräsi 6:30, mikä tarkoittaa tietenkin sitä, että mäkin herään. Mutta täytyy sanoa, että mä olin vähän aamulla sillä silmät ristissä. Mulla on ihan älyttömän kuuma. Mä välttämättä halusin laittaa tämän paidan päälle, koska tää on niin ihana. Mutta kun mulla on tää tee, niin mulla on ihan sairaan kuuma. Aivan järkyttävän kuuma tässä. Ei se haittaa. Ei se haittaa mitään. Mä ajattelin, että kun siinä on toivottavasti pikkusen väliä, siinä verikokkeiden ja lääkärin välissä, niin ajattelin, että jos me keskustasta, mä en tiedä, pitäisikö meidän ehkä jopa kävellä, mutta mä en tiedä, menneekö se liian tiukille, vai hypätä bussi ja mennä siihen Raksilaan. Ja käydä siinä ostamassa maitoa ja sitten parketinpesuainetta, koska se on loppu. Mä huomasin, kun mä olisin halunnut pestä lattiat, niin huomasin, että sitä ei olekaan enää. Ja nyt olisi niin kuin korkea aika pestä meidän lattiat. Mä oon nyt pikkusen siitä niin kuin lipsunut. Mä aikaisemmin kerran viikossa tai 2 viikossa pesin, mutta nyt mä oon lipsunut siitä. Pitää yrittää muistaa. Mä ajattelin nyt, kun Sofia tässä nukkuu, niin mä tämmösen intron tähän teille teen ja Apua, miten se sanotaan? I welcome you. Mä toivotan teidät tervetulleeksi tälle videolle ja ajattelin kuitenkin, että mä pikkusen pelaan. Mä nimittäin aloitin lauantaina pelaa Lego Hobbitia, koska olen aikuinen. Mutta mä tykkään ihan hirveästi niistä Lego-peleistä. Mä tykkään, ne Harry Potterit on tosi hyvät ja tää Hobbit oli ihan loistava. Mä oon pelannut sen 2019 vissiinkin läpi. Mut mä nyt aloitin uudestaan pelaamaan. Vähän taukoa tosta Red Dead Redemptionista. Niin mä ajattelin vähän sitä pelata.
En ole nyt ihan varma, Sofia ehkä nukkuu puoli tuntia, voi olla, että se nukkuu tunteroisinkin. Niin tuota, mä kerkeisin pikkusen pelata ja sitten, sitten kun se herää, niin annetaan sille ruokaa ja pakkaillaan tavarat ja hehe, jossakin vaiheessa mä yritän meikata. Se olisi tietenkin hyvä tehdä nyt. No, we'll see. Ja tuota, lähdetään sitten verikokeisiin ja käymään kaupassa ja vietetään semmonen mukava päivä. Toivotaan, että lääkärissä menee kaikki hyvin ja semmoista tullaan sitten kotiin sieltä. Toivotan, että mulla yleensä on aina ollut aamu ensimmäinen aika, mutta nyt mulla ei oo, niin ne on yleensä aina myöhässä, niin mä toivon, että sille ei mene koko päivää, koska mä en tiedä, mitä mä Sofian kanssa siellä teen. Jos siellä menee hirveän kauan, mun on pakko päästä tässä nimittäin kyllä lattialle siellä touhottaa, että toivotaan, ettei menisi koko iltaa sit siellä. Mutta mä kuitenkin kiitän, että oot tullut katsoa tätä mun videota. Mä toivon, että tykkäät tosi paljon. Ja mä toivon, että nautitte tästä videosta. Se on ihan täysin sama asia nuo kaksi, mitä mä sanoin. Mutta kuitenkin Sofia heräs. Ei nukkunut kauan, 40 minuuttia. Ja mä rupesin, mä just päätin, että ei, mun on pakko lopettaa pelaaminen. Ja aloittaa meikkaa. Mitä minä osaan tänään puhua? Mä ajattelin ihan pikaisesti tulla sanomaan, että mä tosiaan eilen ensimmäistä kertaa käytin tätä. Ja tää oli vähän jännä. Tää on aika semmonen nestemäinen, pikkusen ehkä erilainen kuin tuo Lancome. Ja tätä ei kyllä paljoa tarvinnut, että tää niinku peitti. Ja huomasin kyllä sitten päivän päätteeksi, että jos oli ihossa semmosia kuivia kohtia, niin sitten niihin oli niinku tarttunut. Anteeksi, siis mä en tiedä miten mäkään näin jotenkin suullisesti, kielellisesti hittailla, en mä sitten mitä mä yritän selittää, mutta jotenkin näin. Mutta kyllä tää niinku tällä, että laittaa, niin mun mielestä tää on tosi kiva. Ja tää on tosi hyvä mun ihon väriin. Niin siitä mä oon tyytyväinen. Tätä sopii kyllä tosi tosi hyvin. Mut oli kyllä ihan oikeassa se, mikä se on, myyjä. Onko ne kosmetologeja ehkä vai mitäs ne vois olla, että aika niinku hyvä semmonen kosteutettu pohja oikeesti saisi olla. Eikä haittaa, vaikka olisi ehkä pikkusen niinku öljyinenkin tuo iho. Nyt ehkä tuli, kun mä kävin ulkona, niin ei ehkä ollutkaan niin hyvä idea. Olisi pitänyt laittaa kosteutua vielä uudemman kerran tänne, mutta ei se mitään, ei se mitään, ei se mitään.
mä oon tässä menossa sinne lääkärille. Mä kävin verikokkeessa ja sitten me käytiin Sofian kanssa leikkimässä vähän semmosessa leikkipaikassa Valkeassa. Mä join vähän kahvia ja huomasin, että mulla on kamerasta akku loppumassa. Niin jos ei nähdä sen lääkärin jälkeen, niin nähdään kotona, kun mä saan akun vaihdettua. Mä unohdin ottaa akun mukaan nimittäin. Ja joo, mä menin sinne. Mä ajattelin, että jos mä kerken, niin mä otan tosta R:ltä hodarin itselleni. Hihihi. Ja me oottelee sitä lääkäriä ja toivon, että saan Sofian viihtymään. Se nyt nukahti, niin semmoista. Home at last. Siis oli niin kylmä tuuli ja mulla tuli ihan hirveä kiire siihen bussiin. Silloin aamulla, anteeksi mulla räkävää valluu, että mä unohdin ottaa hanskat ja mulla oli aivan liian vähän vaatetta päällä. Mä en tiedä mitä ihmettä mä ajattelin, kun mä laitoin vaan sen trenssin. On mulla nämä onneksi aika lämpimät, mutta mulla oli niin kylmä, mulla oli kädet ihan jäässä, siis niin jäässä kuin olla ja voi. Ja onneksi mulla oli pipoa kuitenkin tuolla vaunujen lokerossa, niin mä sain sen vettyä päähän aina, mutta hirveän kylmä. Ja sitten tiedättekö te sen tunteen, kun sä lähet kotiin ja sä oot silleen, no niin, onpa mä kivan näköinen tänne, että tosi kiva, että niin kuin, joo, olen kerrankin yrittänyt laittautua ja yrittänyt vähän niin kuin jotakin. Ja sitten sä tulet kotiin ja päivän päätteeksi ja ripsivärit on pitkin poskia. Ihanaa. No, tosiaan nämä Essensin ripsari niin on tällainen niin kuin pitkin poskia. Mä en tiedä, miksi mun luomyöri näyttää sille niin kuin mä olisin turpiveily itseäni, mutta en ole eikä ole kukaan muukaan. Hei, pikku neiti. Joo, niin kuin tuolta kolmanta kaivelee. Joo. Terve! Joo, mulla oli tosiaan niin kylmä, kun mä ajattelin, että mä olisin kävellyt siihen Prismalle. Niin en mä voinut kävellä yhtään mihinkään, mä kävelin vaan keskustaan Valkeaan ja siellä sitten kävin. Ja unohin kaikki pesuaineet ja maijot, mitä mun piti ostaa. Ja niin. Ja en voi siis lattia siivota. Hehe, hups. Pitää käydä joku toinen päivä tai sitten tänään illalla, kun Sami tulee kotiin, jos mä kävisin kaupassa. Mutta vähän epäilen kyllä. Mulla on niin kylmä. Mä huomasin, että mä oon jättänyt itselle yhden sitruunamuffinsin. Mä syön semmosen ja mä teen sitruunateetä taas. Joo, pikku tyttö! Sitruunamuffinsin on siis jättänyt itselleni ja teen sitruunateetä ja näin poispäin, jotakin sinne päin muuta mukavaa, niin mun vartalo vähän lämpenee. Kipuillut tätä, kun aloitetaanpa ihan alusta. Me ollaan muutettu tähän asuntoon, tai ostettu tämä asunto ehkä noin niin kuin vuosi sitten. Tai kohta tämän kuun lopussa, tai siis maaliskuun lopussa tulee vuosi, kun ollaan niin kuin asuttu tässä vuosi. Ja mulla oli silloin alussa ihan hirveä ikävä sitä meidän Laanilan asuntoa. Niin! Meinaatko, että äiti vaan hölisee? Turhanpäiväisiä juttuja. Mulla oli ihan hirveä ikävä sitä meidän Laanila-asuntoa.
Ja mä tosi paljon niinku, en mä niinku itkenyt sitä enkä semmoista, mutta jotenkin mä niinku ihan hirveästi kaipasin sitä. On aivan ihana asunto, se on tosi siis semmoinen valoosa, niin kuin varmasti muistattekin. Ja se oli aivan ihana, kun aamulla aamuaurinko paistoi keittiöikkunasta ja ilta-aurinko ilta-ikkunasta, olohuoneikkunasta. Ja mä oon ehkä täällä vähän niin kuin sitä kaivannut, sitä aamuaurinkoa, että se Sofian huoneeseen ja sitten jonkun verran makkuuhuoneeseen, mutta keittiöön ei paista. Ja mä sitä kaipaan välillä ihan hirveästi. Mutta se mun pointti tässä nyt oli, että nyt vasta ihan niinku tässä muutaman viikon sisään, niin mulle on alkanut tulla sellainen, että toi on ihana tää, tai siis totta kai mä oon aina ajatellut, että on ihana tää asunto, mutta mulla on enemmän niinku tullut semmonen, että toi on koti. Ja toi on niinku meidän koti perheenä, meidän koti ja Sofian ensimmäinen koti. Ja pikkuhiljaa on niinku alkanut vahvistua se tunne, että tää on niinku meidän koti. En mä osaa sitä oikein selittää, mutta me asuttiin niin pitkään Laanilassa, yli 10 vuotta. Ja se oli jotenkin niin semmonen meidän näköinen. Ja se oli meidän niinku ensimmäinen yhteinen mun ja Samin koti. Ja semmonen, en tiedä. Ja mä oon monesti miettinyt, että nyt jos menis niinku takaisin sinne, että miltä se tuntuisi, tuntuisiko se kodilta, olisiko se tää enää niinku sama ihminen kuin se, joka asuu siinä kodissa. En tiedä, hoksaatteko mitä mä tarkoitan. Niin. Vai kaipaanko mä niinku ehkä sitä ihmistä, joka asuu siinä kodissa, koska tässä kodissa kun ollaan asuttu, niin mulla on ollut aikamoisia hormonimyllerryksiä. Niin kuin tiedätte. Ja on ollut paljon niin kuin kaikkea sairauksia ja tämmöistä, niin jotenkin heijastanko mä niin kuin niitä tähän asuntoon vai? Ja nytten kun on sillä tavalla, vaikka onkin vielä se sappivaiva, mutta muuten niin kuin on kohtuuhyviä telvekulta asiat sillä lailla kondiksessa, niin onko mulla niin kuin se, Sofia kiipesi mun sylliin, mulla meni ihan pasmat sekaisin. Että niin kuin, heijastanko mä niitä kipuja ja niitä kaikkia hormoneja ja kaikkia, niin kuin, tiedättekö semmoista. Ja nyt kun mä oon saanut sen kilpirauhasen kuntoon, niin kun musta tuntuu, että mun ajatus on kirkastunut ihan hulluna. Ja mun niin kuin, pääkoppa on jotenkin selkeämpi. Mä en oikein osaa sitä selittää, mutta mä en niin kuin, ole enää semmonen. Mä olin jotenkin ihan hirveän väsynyt ja turhautunut ja tympääntynyt vähän niin kuin kaikkeen. Niin mä en enää oo sellainen. Niin onko niin kuin nyt se sitten ollut se, mikä on vaikuttanut siihen, että mä oon alkanut tykkää tästä kodista. Ja oon mä tietenkin tykännyt tästä aina, mutta sillä niin kuin enemmän jotenkin tuntemaan tätä kodiksi. En tiedä. En mä tiedä, saitteko te tästä nyt mitään kiinni tästä mun selityksestä, mutta kuitenkin mä näin muutama viikko sitten semmoista unta. Mä en muista, sanoinko mä, että me Samin kanssa muutettiin hippikommuuniin. Ja jotenkin sen unen jälkeen, mä muistan, kun mä siinä unessa itkin, että miksi me myytiin se meidän asunto. Että se oli ihana, että siinä oli se keittiösaareke, mitä mä aina halunnut. Mä aina halunnut keittiösaarekkeen. Että miksi me myytiin se meidän asunto. Mä oon niin kuin sen jälkeen jotenkin alkanut appreciate tätä asuntoa ihan hirveästi. Ja kun mä istun täällä niin kuin meidän olohuoneen ihan nurkassa, niin tuota, täältä, tää on aivan ihana tää meidän asunto. Katsotaan. Sotkuineen päivineen. Semmonen pieni hölötys tähän väliin. Kurta pieni, sä oot semmoinen. Semmoinen ihana tyttö tämä emäntä on. Sinä justiisa.
huomenta vaan. Viimeksi nähtiin, kun me käytiin Samin ja Sofian kanssa Ideaparkissa. Me tosiaan sitten innostuttiin, kun Sami tuli töistä, niin lähteä käymään siellä. Ja mulla oli ajatuksena katsoa Tokmannilta semmoista vähän niin kuin senkkiä. Mutta niitä ei ollut siellä Ritaarin Tokmannilla, mä ostin vaan sitä parkettipesua. Jes, hyvä minä. Ja tänään aion siivota nyt nuo lattiat. Mulla on herätty jo 5. Tänään on alkanut se bussilakko. Ihanaa. Mulla on Sofian kanssa herätty 5 viemään Sami sen työkaverille, josta ne on lähtenyt töihin, että me saadaan auto, koska meillä on tänään neuvola. Me oltaisiin muuten päästy sinne. Tai no, oltaisiin tietenkin kävelle, mutta ehkä autolla on nyt kuitenkin mukavempi. Ja mulla siis kävi eilen tosi hyvä tuuri. Sofia nukahti bussissa. Ja se nukkui suurimmaksi osaksi mun lääkäriajan. Se sitten siinä niin kuin puolivälissä suunnilleen heräsi ja vähän kitisi, mutta aika kivasti istuskeli siellä rattaissa. Ja sitten otin loppuvaiheessa sylliin ja mentiin sitten siitä sinne avohoitotalon R:lle ja sain sen hodarin, josta haaveilin. Ja mä syötin Sofian siinä ja lähdettiin sitten kotiin päin. Se meni siis tosi hyvin. Mä olin varautunut siihen, että me joutaan 2 tuntia odottamaan ja mulla oli hirveät leluarsenaalit mukana ja kirjat oli mukana ja kaikki mahdollinen ja mä en tarvinnut yhtäkään. Mutta hyvä olla varautunut, niin sitten niitä ei tarvikaan. Mä oon tossa editoinut tuota videota eilen illalla ja mulla 2 tietokone crashas. Ja sitten mulla jotenkin rupesi hiirikin vielä kaiken lisäksi temppuilemaan, niin mä olin ihan totaalisen kypsä yöllä siihen tai illalla, että ihan mä haluan uuden tietokoneen. Mutta onneksi on nyt saanut senkin tehtyä. Ja tulin vain teille kertomaan, että olemme heränneet aamulla aikaisin ja yritämme tässä selvitä tästä päivästä. Mulla on ihan punainen nenä, koska mä varmaan vähän vilustui eilen. Niin mulla on nenää vuotanut ihan hulluna tänne eilen illalla ja tänne. Joo. Kiva, että oot tullut katsoa mun videota. Toivon, että olet tykännyt. Toivon, että nautit. Ja me nähdään sitten taas sunnuntaina. Ja kiva, että olemme nähneet. Ja toivon kaikille hyvää loppuviikkoa ja viikonloppua. Moikka moi!